No niin, testissä Crysis 2 Xbox 360:lle. Sairasvuoteella kun on, niin täytyy vähän hankkia jotain ajankulua. Se ensimmäinen osa oli pelkästään PC:lle, mutta nyt pääsin sitten itse kokeilemaan ensimmäistä kertaa tätä pelisarjaa. Katsotaan mitä tässä tulee. Onhan tää ollut ihan jees tähän mennessä. Miten varmaan musta tuntuu, että täältä hyökkää joku örkki jostain jo niska. Rupee järsimään. Commencing automatic shutdown. Open gate. Noin, se rupee repimään sitä auki. Kiitokset. Achievement unlocked. Oi, oi, onpas täällä likasta. Ytuluuk. Mitä? Mitä? Tää muistuttaa vähän tota... Cloverfield. Ehkä pikkasen. Plus... Maailmojen sota. Jossa näytteli... Cruisen Tomp. Että metrossa on turvallisempaa. Se voi kyllä olla. Apteekki. Tässä tosta kondome. Ei. Vai onko? Voi olla ehkä. Tässä tossa. Jun. En tiedä. Ora. Ei kun... Joo. Hyvin kesti paikallaan. Hei. Siellä on tietokone. Joo, kyllä tää vaikuttais niinku ihan käypä peliltä, mitä mä tässä nyt on tätä pelailu, että kohta varmaan tulee vähän power kick. Pitäisköhän mun... Se on
kavereita. Remore mode. Eikä. Miks mä aina kämmäilen? Ees nyt alas. Mene alas nyt, perke. No. Ei ollut niin vaikeet. Tää on muuten veteraan vaikeustaso. Jotenkin tuntuis, että tässä vissiin vähän on harvemmassa noin checkpointit. Felin. Joku hetkinen, eikös mulla... Ei tät. Siitä en lähde pois. No. Pitääks tuolla vaihda tuon ja tosta noin. Ei jee. No niin. Voi voi. Voi voi. Stop. Yes, you do. Requesting fire support.
itse asiassa yksi. No vähän pissisempi paikka tästä ostossa. Kukaan tuosta pussista suojaa. Puppua asiaa täpliä joka puolella perikin. Eikä, tää alkaa tästä. Voi. Tää on se veteraanihomma varmaan. No justi, täytyy kyllä vähän vaihtaa asetusta. Eikä, tää alkaa tästä. Voi. Tää on se veteraanihomma varmaan. No justi, täytyy kyllä vähän vaihtaa asetusta.